21122 täällä Minecraftin parissa. Ja tosiaan sitä alan sitä puumajaa tekemään. Ja edellyttää sitä, että tarvitsen puuta. Se edeltää sitä, että mä teen kirveen, koska en vaan yksinkertaisesti jaksa käyttää näitä kättä. Miksi mä tein hakuun? Olin mä tehnyt. Ei kehevät sen kehevät. Niin kun se tulijantari sanoo aina, että kehevät suu. Oi kehevät suu. Justi sen riittää kirveeseen. Homma rautaiseen semmoiseen. Eiköhän nyt ala puu kaatua. Jos ei milloinkaan, niin kyllä se nyt kaatuu. Jos joskus kaatuu, se kyllä tällä kaatuu. Mitäs se tämmönen puu tässä meikäläisen tontilla tekee? Ei kehitse. Se purasti helvettiä tästä. Mä tein aikaa. Siitä. Sitten heti nukutapa yö sitten pois, kun se tulee. Äiti kuulee pukkaa päälle. Minun kuulee pois, minun kuulee pois. Minun kuulee pois, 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 pois. Pois. No niin. No niin, sieltä se katto heti löytyy. Tosiaan ilmeisesti ei tähän ruohon. Otetaan tämä tekemällä tänne tälle tasolle lankkupohja. Tosiaan tässä tulee puumaja.
Oma koti kullan kallis. No tää ei kyllä ihan kullan kallis oo, mut hieno tästä varmaan tulee. Näin ikkeästi. Kaikki samurin lähet pois. Tosiaan tästä tulee siis asunto ja tehdään siitä vanhasta paikasta vain tämmöinen, jossa tavaruutta säilytetään. Mitähän on kuollut se on? Katsotaan tammipuusta tai tämmöistä. Tää on ihan tammipuulla. Kiertso. Hetkin. Aha. No niin. Joo siis. Nuku äkkiä yö. Nuku vielä tänä yö. Jätkö tosiaan kuormissa. Sikaa siitä vielä vähän. Ruokaa. Sitten kaetaan sitä puu. Iso mahtava puu. Se minä olen kaatunut. Niin. Tuli kaajettu. Ja se on mahtava puu. Tästä se hieno tulevi, tulevi. Tää saa vähän varsiakin. Miks mä tähän vaikka yks tämmönen? Ei näin, ei kyllä. Nyt tuli vähän virhe. Suunnitelmissa tehdään niin, että tähän laitetaan lasi. Ja vaikka tuosta reitti sitten ylöspäin. Yläkertaan, josta tästä tulee vähän tämmönen moderni. Joo, tosiaan. Thank you.
tämä kyllä saadaan ihan tämmöiseksi laitettua. Laitetaan nämä takaisin. Näin. Sitten tässä lähden kaivelemaan. Katsotaan löytyykö sieltä mitään. Haetaan hiiltä. Tää soihtuu. Lähimmät hiilet on varmaan. Jossain tuolla kallion luona. Haetaan sieltä pari hiiltä, että saadaan tehtyä pari soihtua ja täällä. Täällä lähistöllä. Päästään ainakin. Hetkinen. Lopetanpa tämän. Sitten palataan takaisin. Sitten. Sitten tässä tehdään. Tuolta riittää. Tehdään. No ensin tehdään koko rahalla soihtuja. Sitten tehdään pari kivistä hakkua. No niin. Muuta kuin kaivoksi. Ei, otetaan tuota joku kivihakku tämmöisen tilalle. Ok, sitä näköjään varmaan löydettiin jotain. Toivottavasti löytäisi jotain siistiä. Jotain aivan mahtavaa. Ei. Ei mitään. Täällä on kyllä jotain. Täällä on jotain. Jotain odottamaan. Jotain odottamaan. Joo. Katsotaanpa, että mikä. Aha.
tarkastan sitä. Kerros. Kerros on 13. 13 ja jatketaan matkaa. Iloisesti käydään alaspäin. 13. Heti hiiltä. Katsotaan, alkaa etsin timanttia. Tästä jaksosta teen vähän tämmösen pitemmän. Joo. Se ois niinku... Alkaa nyt tälle korkealle tähän tekemään semmosen timanttikaivoksen. Se näyttää sitten. Ensin raivotan tähän jonkinmoinen alue. Näin. Sitten aloitan vaikka, että kaivamalla suoraan yhden tunnelin. Heti rautaa. Tosiaan se sulatus uuni, eiku heti kultaa. Katsoppa konna. Katsotaan vähän nää hienommat metallit tällä. Nyt tuli kyllä täyttä. Sinne tapauksessa. Mä teen tänne. Kyllä tuli täyttä. Tuon. Sitten mä tiedän, mitä se arkku on. Jotenkin näin tehdään. Toinenkin arkku. Kiviä. Mutta sitten uuni. No se meni kyllä ihan miten sattuu se uuni, mutta se on vattu. Laitetaan sinne nuoja. Tietenkin nämä ja tehdään toinen uuni. Otetaan sinnekin pari tämmöistä. Kanelia ja timantit sinne. Ei timantit vaan nämä kullat. Tästä tulee vähän erikoispitkä jakso. Mutta ei kai siinä. Oho. Oho, voi pojat.
kehivät sinun avasiin. Mä en mietin, että kuinka iso laava. Laava on tuossa. Aikanaan täällä kyllä timanttia pitäisi löytää, mutta taidanpa jakson tähän lopettaa. Joo siis. Niin, tässä sitten oli 21122. Nähdään ensi jaksossa.